Jännittääkö yleisön edessä puhuminen? Onko sinulla töissä edessä presentaatio ja vatsa on täynnä perhosia? Ei hätää mitään, eikä presentaation takia kannata yöunia menettää. Sillä tiedätkö mitä? Aika monet kuuluisat, tunnetut, karismaattiset puhujat ovat aikanaan olleet huonoja puhujia. Sillä puhumisen ja esiintymisen taito ei ole taito, jonka saa äidin maidossa. Magneettinen persoonallisuus ja supliikki eivät kulje geeneissä. Eli puhumisen taito ja esiintymisen taito ovat taitoja kuten muutkin, eli opittavissa ja harjoiteltavissa. Jos haluat oppia hyväksi esiintyjäksi ja jopa nauttimaan siitä, ilmoittaudu Vakuuta ja vaikuta puhumalla tehokoulutukseen. 4,5 tunnin tehokoulutuksessa meillä on pieni, korkeintaan 10 hengen ryhmä, jossa pääset itsekin harjoittelemaan puhumista ja saamaan siitä myös palautetta. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty ja tämä pitää myöskin paikkansa puheesityksen valmistelussa. Mieti kohderyhmäsi ja rakenna puheesityksellesi järkevä runko. Koulutuksessa käymme myös läpi tietenkin hyvän ensivaikutelman luomista, sanatonta viestintää, sitä kehonkieltä, katsekontakti, missä pidän käsiäni, muun muassa. Lisäksi puhumme havainnollistamisesta, eli siitä, miten voit omalla äänelläsi tehdä esityksestäsi havainnollisen. Ja totta kai myös näistä teknisistä apuvälineistä. No missä se esiintymisjännitys on, varmaan kysyt. Eikö sitä käsitellä? Kyllä sitä käsitellään. Mutta minullakaan ei ole sitä taikasauvaa tai simsala-bimsala sanaa, että kun teet näin, niin et jännitä enää esiintymistä. Mutta muutamia hyviä vinkkejä minulla on sinulle tarjota. Tärkeintä on kuitenkin se, että tiedät, että pystyt hallitsemaan sen oman jännityksesi. Mutta ei sitä kannata kokonaan myöskään poistaa, sillä semmoinen pieni mukava kutkutus vatsan pohjassa, se antaa sitä energiaa siihen sinun esiintymiseesi. Koulutuksen lopussa sitten jokainen osallistuja pääsee harjoittelemaan puhumista, eli pitämään sen esityksen ja saat myös siitä palautetta. Ja jos haluat, esityksesi otetaan videolle ja saat sen videon koulutuksen jälkeen itsellesi sekä myös kirjallisen palautteen niin halutessasi. Eli jos haluat oppia vakuuttavaksi puhujaksi ja jopa nauttimaan esiintymisestä, ilmoittaudu jo tänään Vakuuta ja vaikuta puhumalla tehokoulutukseen. Tervetuloa!